Oppitunti 1. Oikeudellinen omistautuminen. Vau, lakimiehenä oleminen vaatii paljon omistautumista ja kovaa työtä. Se todella tekee. Tuntit voivat olla pitkiä ja paine voi olla voimakasta. En voisi olla enempää samaa mieltä. Mitä teet saavuttaaksesi tavoitteesi tällä alalla? Keskityn käytännön kokemuksen hankkimiseen työharjoittelun ja verkostoitumisen kautta. Se on loistava strategia. Yhteyksien rakentaminen voi usein avata ovia uusille mahdollisuuksille. Kyllä. Haluan myös pysyä ajan tasalla oikeudellisista suuntauksista ja tärkeistä tapauksista. Se on välttämätöntä. Oikeusmaailma muuttuu jatkuvasti, ja ajan tasalla pysyminen on avainasemassa. Täysin. Uskon, että omistautuminen ja jatkuva oppiminen kannattavat pitkällä aikavälillä. Ihailen sitoutumistasi. Olen varma, että saavutat hienoja asioita urallasi. Oppitunti 2. Kulinaarinen tutkimus. Millaista ruokaa he tarjoilevat uudessa ravintolassa? He ovat erikoistuneet perinteiseen italialaiseen ruokaan, ja olen kuullut siitä hämmästyttäviä asioita. Se kuulostaa herkulliselta. Rakastan italialaista ruokaa, se on niin täynnä makua ja vaihtelua. Täysin. Pastasta pizzaan on jokaiselle jotakin nautittavaa. Kyllä. Pidän erityisesti kotitekoisesta pastasta, se on vain niin lohdullista. Olen samaa mieltä. Ja jälkiruuat, kuten tiramisu ja kannoli, on kuolla. Aiotaan tarkistaa se tänä viikonloppuna. Olen innoissani voidessani nauttia aitoja ruokia. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen kokemaan Italian makuja täällä. Siitä tulee hauska kulinaarinen seikkailu. Oppitunti 3. Sentimentaalinen arvo. Kokeilen sitä. Entä sentimentaaliset asiat? Minun on vaikea luopua niistä. Ymmärrän täysin. Sentimentaaliset esineet kantavat usein mukanaan monia muistoja. Täsmälleen. On vaikeaa erota asioista, joilla on emotionaalista merkitystä. Kyllä. Se on kuin päästäisi irti palasta menneisyyttäsi, mikä voi olla todella vaikeaa. Mielestäni tasapainon löytäminen on avainasemassa, ehkä muutaman rakastetun esineen säilyttäminen on hyvä idea. Täysin. Kyse on muistojen säilyttämisestä ilman sotkua. Opin arvostamaan muistoja ilman, että minun tarvitsee säilyttää kaikkea fyysisesti. Se on terve ajattelutapa. Sen avulla voit vaalia menneisyyttä ja antaa tilaa uusille kokemuksille. Olen iloinen, että keskustelemme tästä. Näiden ajatusten jakaminen todella auttaa. Oppitunti 4. Luonnon ihmeet. Sitten tunsin maan tärisevän jalkojeni alla, se oli odottamaton jännitys. Se kuulostaa intensiiviseltä. Mitä kuulit, kun maa tärisi? Kuulin jättiläismäisiä töksähdyksiä maassa, kun viidakon lattia tärisi ympärilläni. Vau! Oliko se eläin, joka aiheutti kaiken hälinän? Kyllä. Se osoittautui elefanttilaumaksi, joka liikkui alueen läpi. Se on uskomatonta.
Tällaisten majesteettisten olentojen näkeminen luonnollisessa elinympäristössään on täytynyt olla kunnioitusta herättävää. Se todella oli. Elefanttien voima ja armo ovat jotain, jota et unohda. Voin vain kuvitella. Luonnossa oleminen ja sen ihmeiden kokeminen on niin erikoista. Olen samaa mieltä. Tällaiset hetket muistuttavat meitä planeettamme kauneudesta. Oppitunti 5. Planetaariset keskustelut. Jotkut tutkijat uskovat, että Pluto ei todellakaan ole planeetta. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Se herättää varmasti paljon keskustelua tiedeyhteisössä. Kyllä. He väittävät, että Pluton ominaisuudet muistuttavat enemmän asteroideja kuin perinteisiä planeettoja. Olen myös kuullut sen. On kiehtovaa, kuinka ymmärryksemme aurinkokunnasta kehittyy. Täsmälleen. Se, mitä aiemmin pidettiin planeetana, luokitellaan nyt eri tavalla, mikä on hämmästyttävää. Minusta on hämmästyttävää, kuinka tiede jatkuvasti päivittää ja jalostaa teorioitaan. Kyllä. Se osoittaa, että tieto ei ole staattista, se kasvaa, kun opimme lisää. Mietin, mitä muita löytöjä meitä odottaa tulevaisuudessa. Minä myös. Universumi on täynnä mysteereitä, jotka odottavat paljastumista. Oppitunti 6. Vaellusreitit. Se kuulostaa hauskalta. Tiedätkö lähistöltä hyviä vaellusreittejä? Kyllä, on useita kauniita polkuja, jotka tarjoavat upeat näkymät ja mahdollisuuden olla yhteydessä luontoon. Se on hienoa kuulla. Rakastan löytää uusia paikkoja tutkia ulkona. Täysin. Yksi polku johtaa viehättävään vesiputoukseen, joka on pakko nähdä. Vaa. Voin jo kuvitella veden ja raikkaan ilman äänen. Kyllä. Se on täydellinen paikka myös piknikille vaelluksen jälkeen. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Nautin liikunnan yhdistämisestä kauniisiin maisemiin. Suunnitellaan päivä vaellukselle ja nautitaan yhdessä ulkoilusta. En malta odottaa. Se on virkistävä pakopaikka kiireisestä elämästämme. Oppitunti 7. Luovat toiminnot. Luovaan toimintaan osallistuminen on todella upea tapa ilmaista itseäsi. Olen täysin samaa mieltä. Sen avulla voit kokeilla erilaisia tekniikoita ja materiaaleja. Täsmälleen. Olipa kyseessä maalaaminen, piirtäminen tai askartelu, mahdollisuuksia tutkia on loputtomasti. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka luovuus voi toimia sekä ulostulona että rentoutumisen lähteenä. Huomaan, että se auttaa minua rentoutumaan pitkän päivän jälkeen ja puhdistamaan mieleni. Täysin. Lisäksi se on loistava tapa kehittää uusia taitoja samalla kun pitää hauskaa. Minua inspiroi aina muiden luoma, se rohkaisee minua kokeilemaan uusia asioita. Sama täällä. Suunnitellaan yhdessä luova päivä, jossa voimme molemmat työstää projektejamme. Se kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa, mitä saamme aikaan. Oppitunti 8. Matkan jännitys. Hei! Oletko valmis matkaamme? Kyllä, olen niin innoissani.
Saitko pakkaamisen valmiiksi? Minulla on. Varmistin, että tarkistan kaikki listaltani, etten unohda mitään. Se on fiksua. Minun täytyy vielä pakata muutama viime hetken tavara, mutta olen melkein perillä. Hienoa. On aina parasta valmistautua, varsinkin seikkailuun. Täysin. En malta odottaa, että pääsen lähtemään tielle ja tutkimaan uusia paikkoja yhdessä. Kyllä. Odotus uusien nähtävyyksien löytämisestä tekee matkasta vielä jännittävämmän. Olen samaa mieltä. Otetaan paljon valokuvia muistojemme vangitsemiseksi. Ehdottomasti. Tästä matkasta tulee unohtumaton. Oppitunti 9. Suunnitelmien viimeistely. Olen samaa mieltä. Viimeistetään suunnitelma ja laitetaan kaikki valmiiksi tulevaa tapahtumaamme varten. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Kaiken etukäteen järjestäminen varmistaa sujuvan prosessin. Täsmälleen. Mielestäni meidän pitäisi luoda tarkistuslista, joka kattaa kaikki tärkeät yksityiskohdat. Kyllä. Se pitää meidät raiteilla ja varmistaa, että mikään ei luiskahda halkeamien läpi. Jaetaan tehtävät sen mukaan, missä kukin osaamme, jotta se tehostuisi. Hyvää pohdintaa. Käsittelen mielelläni koristeita ja kutsuja. Täydellinen. Minä hoidan sitten tarjoilut ja logistiikan. Hienoa. Yhdessä tekemällä voimme tehdä tästä tapahtumasta todella ainutlaatuisen. Olen innoissani nähdessäni kaiken yhdistyvän. Oppitunti 10. Kodin parannukset. Onko sinulla ehdotuksia tämän tilan parantamiseksi? Kyllä, luulen, että seinien uudelleenmaalaaminen voi muuttaa yleistä tunnelmaa valtavasti. Olen samaa mieltä. Tuore maalikerros voi todella piristää huonetta ja antaa sille uuden elämän. Täsmälleen. Lisäksi uuden värin valitseminen voi kuvastaa persoonallisuuttasi ja tyyliäsi. Rakastan sitä ideaa. Meidän tulee harkita värejä, jotka luovat lämpimän ja kutsuvan ympäristön. Kyllä. Mielestäni pehmeät neutraalit tai vaaleansiniset voisivat toimia hyvin rauhoittavan vaikutuksen saavuttamiseksi. Kerätään maalinäytteitä ja katsotaan, mitkä värit resonoivat kanssamme. Kuulostaa hauskalta projektilta. Olen innoissani voidessani muuttaa tämän tilan yhdessä. Minä myös. Se tuntuu aivan uudelta alueelta, kun olemme valmiit. Oppitunti 11. Texas Rangers. Teksasin karu kauneus niityineen ja aavikoineen houkuttelee monia turisteja joka vuosi. Kyllä, on uskomatonta, kuinka monipuolisia maisemat ovat niin suuressa tilassa. Olen samaa mieltä. Osavaltiossa, joka on enimmäkseen kuiva, Teksasissa on yllättäviä luonnon ihmeitä. Täysin. Upeista kanjoneista kauniisiin jokiin, siellä on niin paljon tutkittavaa. Ja luonto on myös kiehtovaa, voit nähdä niin monia ainutlaatuisia lajeja. Kyllä. Pidän siitä, että luonto tarjoaa niin monenlaisia elämyksiä ulkoilun harrastajille. Suunnitellaan yhdessä matka tutkiaksemme joitain näistä kauniista alueista. Se on hieno idea.
Olen innoissani saadessani kokea Teksasin luonnon kauneuden omakohtaisesti. Minä myös. Siitä tulee muistettava seikkailu. Oppitunti 12. Kulttuurielämyksiä. Kyllä, olen matkustanut paikallisten kanssa aiemmin, ja nautin sen tarjoamasta kulttuurikokemuksesta. Se on upeaa. Yöpyminen paikallisten kanssa tarjoaa ainutlaatuisen näkökulman heidän elämäntapaansa. Täsmälleen. Pääset kokemaan perinteitä, ruokaa ja tapoja, joita et löydä hotelleista. Olen täysin samaa mieltä. Se tekee matkakokemuksestasi paljon rikastuttavamman ja ikimuistoisemman. Lisäksi muodostat usein aitoja yhteyksiä ihmisiin, jotka kestävät matkasi jälkeen. Kyllä. Nämä vuorovaikutukset voivat johtaa ystävyyssuhteisiin ja yhteisiin tarinoihin. Ajatellaanpa tätä seuraavaa seikkailuamme varten, se voisi olla uskomaton tilaisuus. Olen kaiken sen puolesta. Uuden kulttuurin tutkiminen paikallisten silmin kuulostaa uskomattomalta. En malta odottaa, että näemme mitä löydämme yhdessä. Oppitunti 13. Puutarha kukkii. Joskus olen laskenut puutarhassani yli 30 kukintaa, ja se on niin ilo nähdä. Vau! Se on vaikuttavaa. Millaisia kukkia kasvatat? Minulla on sekoitus koiranputkea, ruusuja ja auringonkukkia, jokainen tuo oman viehätyksensä. Se kuulostaa kauniilta. Voin kuvitella, kuinka eloisa ja värikäs puutarhasi tulee olla. Kyllä. Jotkut kukat ovat yli 5 tuumaa korkeita, mikä antaa melkoisen lausunnon. Rakastan nähdä tällaista vaihtelua, se lisää niin paljon elämää mihin tahansa ulkotilaan. Täsmälleen. Puutarhanhoito on niin palkitseva harrastus, jossa nähdään kaiken kasvavan ja kukoistavan. Olen täysin samaa mieltä. On terapeuttista viettää aikaa kasvien hoitamiseen ja luonnosta nauttimiseen. Suunnitellaan vierailu toistemme puutarhoihin. Haluaisin myös nähdä kukkasi. Oppitunti 14. Perhekokoukset. Hei! Meillä oli äskettäin perhejuhla, ja se oli niin ihanaa aikaa. Se kuulostaa upealta. Perhetapaamiset ovat loistava tapa saada yhteys uudelleen. Täysin. Teimme ruokaa yhdessä ja jaoimme tarinoita, jotka toivat kaikki lähemmäksi. Rakastan sitä. Ryhmässä ruoanlaitto voi luoda niin lämpimän ja iloisen tunnelman. Kyllä. Jokaisella ruoalla oli tarina takanaan, mikä teki ateriasta vielä erikoisemman. Olen samaa mieltä. Ne yhteiset hetket luovat kestäviä muistoja. Suunnitellaan oma kokoontuminen pian. Olisi hienoa saada kaikki yhteen. Olen kaiken sen puolesta. Mietitään hauskoja aktiviteetteja ja herkullisia reseptejä. En malta odottaa, että pääsen luomaan uusia muistoja kaikkien kanssa. Oppitunti 15. Sopeutumisjakso. Kesti varmasti jonkin aikaa sopeutua, mutta nyt rakastan sitä täällä. Se on hienoa kuulla. Muutto uuteen paikkaan voi olla aluksi melkoinen haaste. Kyllä. Alkukulttuurisokki oli ylivoimainen, mutta olen alkanut arvostaa sitä. Ymmärrän. On hämmästyttävää, kuinka voimme mukautua ja löytää mukavuutta uusissa ympäristöissä.
Täsmälleen. Paikallinen yhteisö on ollut tervetullut, mikä helpotti siirtymistä. Se on upeaa. Tukevien ihmisten ympärillä voi olla suuri merkitys. Olen kiitollinen kokemuksista, joita olen saanut tämän sopeutumisajan aikana. Olen iloinen, että nautit siitä nyt. Tutkitaan yhdessä lisää aluetta. Se kuulostaa fantastiselta idealta. En malta odottaa, että pääsen löytämään uusia paikkoja kanssasi. Oppitunti 16. Taiteelliset vaikutelmat. Hän yritti maalaustensa avulla kuvata elämää sellaisena kuin se oli Amerikassa. Se kuulostaa kiehtovalta. Taide voi vangita kulttuurin olemuksen niin kauniisti. Täsmälleen. Hänen työnsä heijastelee arjen kamppailuja ja iloja. Rakastan, kuinka taide voi kertoa tarinoita ja herättää tunteita niin voimakkain tavoin. Kyllä. Se antaa katsojille vilauksen erilaisiin näkökulmiin ja kokemuksiin. Haluaisin nähdä joitain hänen teoksiaan, niiden täytyy olla uskomattoman vaikuttavia. Etsitään hänen töitään esittelevä näyttely, se voi olla inspiroiva kokemus. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. En malta odottaa, että pääsen uppoutumaan hänen taiteelliseen visioonsa. En minäkään. Se on loistava tilaisuus arvostaa taidetta yhdessä. Oppitunti 17. Lukot. Kun lähestymme seuraavaa sulkua, vene siirtyy paikalleen ja nostetaan jälleen ylös. Se on kiehtovaa. Olen aina ollut utelias, kuinka lukot toimivat veneiden kuljetuksissa. Se on aika nerokasta, todellakin. Vastakkaiseen suuntaan ajavat veneet lasketaan sen sijaan alas, mikä luo sujuvan liikenteen sujuvuuden. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka tekniikka voi ratkaista niin monimutkaisia ongelmia kuljetuksessa. Täsmälleen. Prosessin katsominen on kuin eräänlaista tanssia, jossa veneet siirtyvät sulavasti. Rakastan tuota analogiaa. Se saa koko kokemuksen tuntumaan entistä erikoisemmalta ja koordinoidummalta. Pidetään silmällä seuraavaa lukkoa. En malta odottaa, että näen mekaniikan toiminnassa. Täysin. Se on ainutlaatuinen osa matkaa, joka lisää matkamme jännitystä. Olen iloinen, että koemme tämän yhdessä. Juuri tällaiset hetket tekevät matkasta ikimuistoisen. Oppitunti 18. Muutto sisään. Hei! On hienoa tavata sinut. Tervetuloa naapuriin. Kiitos. Olen innoissani täällä. Oletko asettunut uuteen paikkaasi? Kyllä, minulla on. Kesti vähän aikaa, mutta olen vihdoin kotonani. Se on upeaa. Se voi olla aluksi ylivoimaista, mutta rytmin löytäminen ratkaisee kaiken. Täsmälleen. Alueen tutkiminen on todella auttanut minua tuntemaan enemmän yhteyttä. Voin kuvitella. Onko sinulla jotain paikallisia paikkoja, joista pidät? Kyllä, aivan nurkan takana on ihana kahvila, jossa tarjoillaan parhaita leivonnaisia. Se kuulostaa ihanalta. Minun täytyy tarkistaa se. Rakastan löytää viihtyisiä paikkoja rentoutua. Ehdottomasti. Suunnitellaanpa sinne joskus kahvimatka. On hauskaa jutella ja tutustua toisiinsa.
Oppitunti 19. Musiikin hetket. Tiedätkö, Mozartin ja Chopinin kaltaiset säveltäjät ovat antaneet meille musiikkia, joka on uskomattoman kaunista, eikö niin? Täysin. Heidän melodiansa näyttävät vangitsevan ihmisen tunteiden olemuksen tavoilla, joita sanat eivät toisinaan voi ilmaista. On kiehtovaa, kuinka heidän teoksensa ovat kestäneet ajan kokeen ja resonoivat yleisön keskuudessa jopa vuosisatoja myöhemmin. Mietin usein, mikä inspiroi heitä luomaan sellaisia ajattomia kappaleita. Tuntuu kuin he olisivat välittäneet yleismaailmallisia tunteita. Todellakin, ja heidän sävellyksiensä monimutkaisuus saa sinut arvostamaan heidän nerokkuutensa syvyyttä vielä enemmän. Kyllä, heidän musiikin kuuntelu voi olla tunteellinen matka, eikö niin? Se herättää niin monia tunteita. Olen täysin samaa mieltä. Jokainen nuotti tuntuu siveltimenvedolta elämän kankaalle maalaten eloisia kuvia mieleemme. Onpa kauniisti laitettu. Tapa, jolla musiikki voi kuljettaa meidät eri aikoihin ja paikkoihin, on yksinkertaisesti maaginen. Ja ajatella, että tällainen luovuus syntyy aikana, jolloin elämä oli niin erilaista kuin meidän nykyään, on todella inspiroivaa. Oppitunti 20. Orgaaniset valinnat. Tiedätkö, käytän yleensä luomuvaihtoehtoja ostaessani päivittäistavaroita. Se on mielenkiintoista. Mikä tekee luomuruuasta mielestäsi parempaa? Uskon, että se on terveellisempää, koska siinä on usein vähemmän torjunta-aineita ja kemikaaleja. Täysin. Lisäksi luomuviljelijöiden tukeminen tuntuu eettisemmältä, eikö niin? Kyllä, se todella tekee. Minusta tuntuu, että edistän kestävämpää tulevaisuutta. Onko sinulla suosikkiluomumerkkejä, joita suosittelet? Rakastan brändejä, jotka keskittyvät paikallisiin tuotteisiin. Ne maistuvat tuoreemmalta. Se on hieno vinkki. Etsin niitä ehdottomasti ensi kerralla. Kerro mitä löydät. Haluaisin kuulla ajatuksesi. Oppitunti 20. Historialliset rakennukset. Oletko koskaan käynyt vanhassa rakennuksessa keskustassa? Kyllä, minulla on. Se rakennettiin 1300-luvulla, eikö niin? Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka paljon historiaa on upotettu noihin seiniin. Olen samaa mieltä. Sen läpi käveleminen tuntuu kuin astuisi ajassa taaksepäin. Ja arkkitehtuuri on vain upea, se on todellinen todistus käsityötaidosta. Täysin. Rakastan, kuinka heillä oli tapana rakentaa rakennuksia niin yksityiskohtaisesti. On hämmästyttävää ajatella kaikkia tarinoita, joita nuo seinät voivat kertoa. Ehdottomasti. Jokainen nurkka näyttää kuiskaavan menneisyyden salaisuuksia. Haluaisin tutkia enemmän tällaisia historiallisia kohteita kanssasi. Oppitunti 22. Ruuanlaiton ilo. Ruuanlaitto on niin hyödyllinen taito, etkö luule? Täysin. On hienoa, että saa valmistaa omat ateriat. Lisäksi se mahdollistaa luovuuden keittiössä, mikä on aina hauskaa. Täsmälleen. Eri ainesosien kokeileminen voi johtaa upeisiin ruokiin. Ja ruoanlaitto kotona on yleensä terveellisempää kuin ulkona syöminen. Se on totta. Sinähän päätät, mitä ruokaasi menee. Onko sinulla suosikkiruokaa, jota rakastat kokata?
Nautin todella kotitekoisen pastan valmistamisesta, se on rakkauden työtä. Se kuulostaa herkulliselta. Haluaisin joskus kokeilla kotitekoista pastaasi. Oppitunti 23. Kaivattu tauko. Luulen, että se tulee olemaan kaivattua taukoa päivittäisestä rutiinistamme. Kyllä, olen täysin samaa mieltä. Joskus meidän täytyy vain katkaista yhteys ja rentoutua. Täsmälleen. Maisemanvaihto voi tehdä ihmeitä mielelle. Se todellakin voi. Odotan innolla, että pääsen yhdessä tutustumaan johonkin uuteen. Sama täällä. Oletko miettinyt, minne meidän pitäisi mennä? Ehkä hiljainen ranta tai ihana vuoristoretriitti. Molemmat kuulostavat fantastisilta. Raitis ilma ja kauniit näkymät olisivat virkistäviä. Voin jo kuvitella meidät nauttimassa auringonlaskusta veden äärellä. Se olisi täydellistä. Tehdään se pian. Oppitunti 24. Tuoreet mansikat. Kyllä, ne on juuri poimittu tänään. Se on mahtavaa. Paljonko on kilo mansikoita? Mielestäni se on noin $5, melko kohtuullinen tuoreille hedelmille. Se kuulostaa mahtavalta. Tuoreet mansikat ovat parhaita. Täysin. Ne maistuvat paljon paremmalta kuin kaupassa olevat. En malta odottaa, että pääsen tekemään mansikkamurokakun heidän kanssaan. Se kuulostaa herkulliselta. Autan sinua mielelläni sen tekemisessä. Täydellinen. Otetaan sitten muutama kilo ja aletaan leipomaan. Olen innoissani. Siitä tulee varmasti makea herkku. Oppitunti 25. Matkavinkkejä. Ensi kuussa suunnittelen matkaa. Onko sinulla vinkkejä? Ehdottomasti. Yritä ensin välttää turistikohteita, jos voit. Se on hieno idea. Piilotetut jalokivet ovat usein palkitsevimpia. Täsmälleen. Paikalliset kokemukset voivat antaa sinulle todellisen tunteen kulttuurista. Rakastan kokeilla paikallista ruokaa, se on yksi parhaista osista matkustamisessa. Minä myös. Katuruoka voi olla seikkailu sinänsä. Äläkä unohda puhua paikallisille. He tietävät parhaat paikat. Täysin. Yhteistyö paikallisten kanssa tekee kokemuksesta rikkaamman. Pidän sen mielessäni, kuulostaa suunnitelmalta. Oppitunti 26. Oikeutta kaikille. Elämämme on täynnä niin monia haasteita, ja haluamme oikeudenmukaisuuden kaikille ihmisille. Kyllä, on tärkeää, että omistaudumme sille, mikä on todella tärkeää. Uskon, että jokainen ansaitsee oikeudenmukaisen mahdollisuuden menestyä. Täysin. On sydäntä särkevää nähdä eriarvoisuutta maailmassamme. Meidän on pyrittävä luomaan osallistavampi yhteiskunta. Samaa mieltä. Pienet teot voivat johtaa merkittäviin muutoksiin ajan myötä. Tehdään vapaaehtoistyötä tai tuetaan tasa-arvoa edistäviä asioita. Se on upea idea. Kaikilla ponnisteluilla on merkitystä taistelussa oikeuden puolesta. Yhdessä voimme saada aikaan muutoksen. Oppitunti 27.
Päivittäistavaraluettelo. Parsakaali ja porkkanat sopivat täydellisesti terveelliseen ateriaan. Muistitko ostaa myös maitoa? Voi ei, melkein unohdin. Lisään sen heti listalle. Hyvää pohdintaa. Tuore maito sopii mainiosti myös smoothieihin. Täsmälleen. Smoothiet ovat niin helppo tapa saada ravinteita. Lisäksi voit sekoittaa joukkoon mitä tahansa käsilläsi olevia hedelmiä tai vihanneksia. Se on varmasti win-win tilanne. Näyttää siltä, että meillä on edessä terve viikko. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan uusia reseptejä tämän kaiken kanssa. Oppitunti 28. Kahviasetukset. Olen enemmän latte-ihminen. En voi vastustaa sitä kermaista koostumusta. Ymmärrän täysin. Latteissa on täydellinen tasapaino espresson ja maidon välillä. Täsmälleen. Vaahtoava maito parantaa todella kahvielämystä. Kyllä. Lisäksi voit muokata niitä erilaisilla makuilla tai siirapilla. Se on totta. Tykkään lisätä vaniljaa tai karamellia lisäämään makeutta. Nautin myös sesongin makujen kokeilemisesta, kuten kurpitsamausteesta syksyllä. Kokeillaan uutta kahvilaa, joka tarjoaa ainutlaatuista lattea. Se voisi olla hauska retki. Hieno idea. Olen aina valmis löytämään uusia kahvipaikkoja. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan herkullisesta latteesta kanssasi. Oppitunti 29. Majoitustarpeet. Onko tämä majoitus mielestäsi sopiva matkatarpeisiini? Katsotaanpa kuvia ja luetaan arvostelut päättääksesi. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Haluan varmistaa, että se on mukava ja kätevä. Kyllä. On tärkeää, että sinulla on paikka, joka tuntuu kodilta poissa kotoa. Täysin. Etsin myös mukavuuksia, kuten keittiö ja pyykinpesumahdollisuus. Ne ovat mahtavia ominaisuuksia. Ne voivat vaikuttaa merkittävästi oleskelusi aikana. Katsotaan, onko heillä hyvät arvosanat myös siisteydestä ja asiakaspalvelusta. Ehdottomasti. Positiivinen kokemus voi todella parantaa matkaasi. Odotan innolla täydellisen paikan löytämistä seikkailullemme. Oppitunti 30. Kulttuuriinnostus. 1800-luvun vuosilla oli kukoistava kulttuuri. Ihmiset olivat intohimoisesti kiinnostuneita taiteista. Kyllä. Se oli merkittävien muutosten ja innovaatioiden aikaa kirjallisuudessa, musiikissa ja maalauksessa. Täsmälleen. Taiteilijat ja kirjailijat etsivät uusia ideoita ja veivät rajoja. Rakastan sitä, kuinka tuo ajanjakso loi pohjan monille moderneille taiteellisille liikkeille. Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka kulttuuriset muutokset vaikuttavat koko yhteiskuntaan. Kyllä. Tutustutaanpa tähän aikakauteen ja sen vaikutuksiin nykypäivän kulttuuriin. Kuulostaa hauskalta idealta. Voisimme käydä museossa tai lukea historiallista kirjallisuutta. Olen innoissani. Menneisyydestä oppiminen voi antaa meille syvempiä näkemyksiä nykyisyydestä. En malta odottaa,
että pääsen sukeltamaan näihin keskusteluihin kanssasi.